We're excited to share with you our findings. The culmination of decades of research. Who's she talking to? Not us. I'm gonna download what I can from here. Meet you inside the dome. Sitä voisi tehdä vaikka biologisen aseen ja myydä sen ja rikastua ja tuota maailman siinä sivussa. After securing the site, a lab was constructed and later a prison surrounding it. A research base with a readily available pool of test subjects. That's why Black Iron was built. It's all been some kind of an experiment. After decades of searching, the prize is finally within our grasp. The source, where it all began. A bold new chapter for our project. Via Solitarius. Ja mikä? Eli tiedemiehet on taas ruvennut tekemään mutanttihirviöitä. My god. What is that? An alien life form. Released by the miners when they broke through to Callisto's subsurface ocean. It was dead by the time we arrived, killed by security forces. But inside the carcass, we found them. Thousands of larvae. Primary disease vectors for the biophage pathogen. We collected specimens and transported them to our central lab on Europa. Ah. The pathogen acted as an evolutionary accelerant, mutating the colonists into little more than mindless brutes. Save for one, the so-called Subject Zero. Somehow able to reap the benefits of the contagion, greater strength, endurance, and longevity, while preserving their intellect and humanity. Though killed by security forces during the outbreak, the body was transported to the Black Iron Lab, forming the basis of the original research program. Oh, God. 5, 2, 1. You mean we got some unfinished business? Ah, that tyyppi. Go to hell. Subject Zero. As you can see, things have changed. Jacob, I found the surface access door. I'm trying to open it. Where's your friend? Didn't make it back? Ouch. Ouch. You think you can do what you did and not pay the price? You team it up with that outer way trash. Yeah. I don't care if you want some life. Miksi halutaan elämänä? I'll find you wherever you go.
Ouch. Tää ei ole yhtä hyvä. Nyt tuli... Tuot pitää voittaa. You think you can do what you did? Pay the price? I don't care if he wants your life. Täytyy kolme kertaa väistää tota niinku... She was just trying to help you, but soon she'll be one of us. Okay. Se on infektoitunut nyt. You okay? I'm fine. Just keep moving. Okay. Up to the surface. Funicular, eli hissi siis. Tuosta se varmaan käynnistyy ja sitten varmaan tulee... Otapa rynnäkkökiväärin tähän valmiiksi. Oh, we made it! Danny? Danny! On infektoitunut. Aika nopeesti. Oh, shit. Okay, come on. Täällä on vähän huono näitten tuuri ollut näitten kumppanien kanssa. No, no, no. You're gonna be okay. This isn't fair. I promised I would stop them. Fuck. I won't turn into one of those things. No, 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 no. Okay, that's not gonna happen. Hey! We are gonna fix this! How? We're gonna stick to the plan, we're gonna get to the Warden's Tower. There's gotta be a way to reverse this! You don't know that! No, I don't. But we're not gonna give up now. We're gonna finish this thing together. Okay? Okay. Okay. Boy, boy. Come on. Come on, up. You good? You're gonna need this. Okay. Aika nopeasti se vaikuttaa. You're almost there. I don't recognize this area. Where are we? Let's find out. Duncan Cole. Olisi kiva, jos tässä olisi teksti tehty nämä kaikki. Aha. Pomo oli hullu.
kuitenkin infektoinut tarkoituksella ton koko vankila. Unit online. Ei oo nyt oikee mitään mitä voitais myydä ja päivittää. Et niinku mulla on. The choice is yours. Ammuksia tietysti vois. 140. Excellent choice. Cycle complete. Pisin 140 on 4 ammusta. Ei. Please make a selection. Melkoiset hinnat täällä. User assumes all liability for use of this print. Print finished. No, yritetään pärjäädä nyt. Sehän onkin tosi hyvin onnistunut tässä pelissä. Tuo lukossa. Mitäs täältä löytyy? Prison's running on autopilot. Systems are all shot to hell. Almost got it. It's the shoe. The whole prison's infected. We should get the hell out of here. Good idea. Warden's signal is still active in the command tower. Can we make it to him? Looks like it. I'm getting the door now. Käyn myymässä tän CPU, mitä me saatiin, jos löydettiin, niin. Ah, ei locked. Ei tonne enää pääse. Inmates, return to your cells. Ouch. Ouch. Se oli väijytys. Päästäänkö me suoraan ton vankilanjohtajan puheille? Tower. Uusi kappale. What's happening? Wait! Stop! No! Kaikki ne aseita jätetty pois. Full circle. Saavuttu. Takaisin hey. Vankilassa. You gotta be fucking kidding me. Right back where I started. What the hell am I supposed to do now? Find me. Waller? I have Danny. Where is she? The lab, at the heart of the prison. He's monitoring everything, but we can talk here. I can get you to the warden. I can cure her. I want to help. You? You put this thing in my neck, and now you want to help? Please, you must hurry. Find me, Jacob. How? There's a room ahead that connects to an area normally off limits to both inmates and guards. Find it, and I'll clear the way from here. Ei vastattu kysymykseen. Sitten security checkpoint, olisiko se, mihin pitää mennä? I'm opening the way ahead.
huonosti. Pieniä yllätyksiä. Ja, toi on semmonen, siis toi on iso versio vaan siitä pienestä ötökästä. UGC Printing at your service. Sitten vaan sulakkeita etsimään. Tää tulee tähän samaa. CPU-printeri. No siinä tuli ne, lähti ne ammukset mitä saatiin, mutta toisaalta hyök. Saatiin sitten jotain parempaa. Miten sulake? Serverihuoneen hirviö oli kyseessä. Please make a selection. No niin, nyt meitä lahjota. Elikkäs. Melkein jopa riittäisi johonkin. Ei ihan vielä päivityksiä. Tämäkin on ihan targetin puolella ihan paremmin kätevä. Mut vahinkoa lisää tohon noin aseeseen, niin se voisi olla ihan hyvä itse asiassa. Sit ei riitä rahat, mutta seuraavaksi.
mennä takaisin, niin myymään tän, niin inventaario pysyy tyhjänä ja toisaalta te... Unit online. Ehkä saadaan päivit... Ah, se oli tonnin verran. Nythän meillä riittää itse asiassa rahat. Mä sanoisin, että tää voisi olla... Tää menee niin usein lähitaisteluksi mulla, että... Damage upgrade olisi aika perinteinen ja hyvä. Cycle complete. Tuo pelästyttää. Choice. Every choice in your life has led you here. To this place, this moment. But what choice will you make, Jacob? Will you remain as you are? Or will you choose to become something greater? Hulluja on monenlaisia. Se eteenpäin. Toinen lääkintäpakkaus voisi muuten olla ihan kiva. UJC Printing at your service. UJC Printing. 500. The highest quality. Have a united day. Huh? No niin, vähän taktikointia. Hullujen huone. Tietysti kuolla. Hirveä määrä släppejä. Ja. Ja koko ajan tää ohiampuminen ei myöskään niin silleen niin hirveästi auta asiaa. Tässä.
tää oli itse asiassa oikein aikainen keksintö. Jotain hyötyä tostakin välillä. Canon ammo. Tuli ihan ok itse asiassa. Kiväri tekisi enemmän vaurioa, niin se voisi olla ihan ok, mutta se on tämmönen herennepyssy tässäkin pelissä. Tasapainotuksen nimissä. Headcanonin, okei. Okay. Tämä on aika jännä, että se ei ammu räjähtävää, jos siinä on vaan kolme laukausta. Jäljellä tuossa lippuassa. Down the stairs. You're getting closer. Some bad stuff happened here. What's in this, son of? Pahaa voisi ruumisuoneella tapahtua. Tuossa ainakin piikkejä on yksi seinässä. Noin. Jotain oikea-aikaista toimintaa sentään. Tämäkin oli aika jännä. Mä poimin ammuksia, mutta nyt se ei automaattisesti ladannut tota Riot Gunia. Headcanon ammo. Tää on ihan itse asiassa yllättävän kätevä. Tykkään ehkä siitä enemmän kuin tosta taktisesta pistoolista. Selkeästi niinku Dead Spaceissa niin kannattaa melkein ampua jalkoin. Ei mennä käydyn alas vielä. Tuossa oli jotain kivaa. No, parikymmentä euroa siellä, ei mitään ihmeellistä määrää. Täällä on tää...
Tarvii... Okei, siellä roikkuu joku katossa. Toi tarvii sulakkeen selkeästi. Alas. Mä yritän etsiä tota reittiä, että mistä mä pääsisin tästä tuon lukossa. Tää on luultavasti oikea suunta niin sanotusti. Lainausmerkissä oikea. Mistähän ton sais? Sulakkeen nimittäin. Tästä ei pääse enää ylös. Täältäkään ei ole mitään muuta ulospääsyä. Näin mä. Se on vihreä valo, mutta tääkin on upeen kasvanut. Nyt tää onkin arvotuksellinen tilanne. Cyblock. Peli vähän niinku ohjaisi tohon suuntaan. Mä en pysty käyttämään liian iso noihin.
sit saa totakaan rikottua. Pimeys ei myöskään hirveästi auta tässä näin. Haa. Tää puki, vai onko tää niinku tarkoituksellinen osa tätä peliä? Yleensä niinku kun mennään johonkin, niin annetaan niinku... Joo, ei tästä pääse. Pehmostettu selli. Nyt jos on ideoita, niin voi saa kertoa, koska... Mä en ihan oikeesti tiedä nyt, mihin tästä pitäisi mennä. Access alarm 150 fuse location. Joo. Nyt täytyy katsoa kyllä neuvoa. Aha. Kripillä sen sai pois. Mun puolesta ton olisi saanut mieluummin ampumalla. Ja perinteinen kikka tossa. Mieluummin ampumalla ja tosiaan kun siinä oli indikoitu, että se on rikkinäinen venttiili. Niin se, että siis mikään ei kertonut, että sun täytyy krippiä käyttää siihen. Sen takia mä pyörin tässä hetken aikaa ympärinsä. Miks minun pitää mennä? I'm coming. Olenko minä jonkinlainen chosen one? Tietysti toi Vardenikin halusi jutella tän kanssa, että kai tää on joku erikoinen tyyppi. Ollut kiva. Näitä taas. Näkymättömiä otuksia. Tää oli itse asiassa hyvä asen näitä kuvasta. Tee se itse haulikko. Hurry, Jacob. We're running out of time. Observation log. Subject 324-980 exhibits an intriguing mix of characteristics. Most notably an enhanced will to survive. Uh-huh. Recommend extraction and induction into the program. Reactivate research program if we are to replicate subject zero. Ahaa, okei, okay. Eli nää yritti avata täällä tätä tutkintaprojektia uudestaan. Gatefuse. No niin, siitä löytyy gatefuse. You're nearly here. Just keep moving.
pelikin alkaa olla muuten lopuilla. Jaha. Kyllä, kiitos. Vähän muuta tavaraa, mitä... UJC Printing at your service. Jaha, nyt mennään vaan sillä, mitä on. Mitä on tosiaan nyt tuotettu. Aikaisemmin päivitetty pelissä. Ammustilanne. Aika huono. UJC Printing for all your needs. Executing. Print finished. Stand by. Have a united day. Skunkkipyssyn ammukset on halvempia. Tietysti. Ei mitään kivaa joulussa. Se on kuitenkin syönyt kaikki. Joo, se on kaikki syönyt tuolta. Tää voi sanoa, että tää on kyllä haitallista kasvusta. Jaha. Leikkaus onnistunut, potilaskuva. Tää se sama paikka, missä me oltiin muuten alussa. Kannattanut vaan yrittää juosta läpi. Hori Jacob. Jahuti. Okei. Taas menin lähitaisteluun liian riippaasti.